Jaakko tosiaan aloitti tässä hankkeessa tohtorikouluttavana ja kertoo vähän omia ajatuksia tahtituotannosta. Jatketaan Jaakon työtä myös seuraavan vuoden hankkeessa. Mä ajattelin ottaa hiukan vielä enemmän taustaa tähän digitalisaatio- ja tahtituotantoasiaan. Eli tämä digitalisaatio odotetaan tukeva tahtituotantoa, tuotannon suunnittelu, toimeenpanemista ja erityisesti näiden informaatioprosessien paremman hallinnan kautta luomalla edellytyksiä datapohjaiseen jatkuvaan suorituskyvyn parantamiseen. Ja digitalisoinnin näkökulmasta tahtituotannossa on sekä yksinkertaistavia että sitten hallinnan kannalta tietynlaisia erityispiirteitä suhteessa normaaliin tuotantoon. Ja tämä tahtituotannon teoria, mä otin tämän kuvan tähän. Toivottavasti tämä on monille tuttu ja erityisesti ohjelmistotoimittajille toivon mukaan tuttu tai tulossa tutuksi. Tahtituotannon teoria on myös monelta osin vielä aika kehitysvaiheessa, mutta sitä viedään koko aika eteenpäin. Ja se on erittäin minun mielestä tärkeää ohjelmistotoimittajien tuntea se teoreettinen pohja, jotta pystytään luomaan oikeasti hyödyllisiä digitalisointiratkaisuja. Ja ehkä tässä on näkökulmana vielä myös se, että myös ihmisille ja organisaatioille tämä on vielä jossain määrin oppimisasteella, jos syytä ottaa huomioon näiden digitalisointiratkaisuiden kehittämisessä. Tuolla voi skipata. Nämä nykyiset digitalisointiratkaisut, niin kuin tässä on kuultu jo aikaisemmin tänään, niin niistä on paljon hyötyä, niissä on paljon pistemäisiä hyviä juttuja, mutta sitten niissä on myös paljon puutteita vielä. Eli käytössä olevia ratkaisuja ei pääsääntöisesti ole kehitetty tällaisen niin kuin eheen tahtituotannon teorian pohjalta, vaan teknologioilla on, niitä on suurelta osin kehitetty ja otettu käyttöön aika opportunistisesti ja pieninä paloina. Ja osa näistä teknologioista ei ole vielä saatu toimimaan ihan kunnolla. Osa koetaan vähän hankaliksi käyttää ja jotkut voi olla jopa semmoisia, että ne lisää työkuormaa joille ihmisille. Ja pihvinä tässä, mitä mä oon tehnyt, niin oli tämä Annankatu, tuli sanottu, mutta siis tämä tahtikeissi, onnistuneen tahtihankkeen case-paperi, jossa tehtiin lyhyellä tahtiajalla ja meni homma aika hyvin ja tämä esiteltiin tuo IGLC-konferenssissa, niin tästä vähän nostoja sitten on digitalisaation näkökulmasta. Niin tuossa on tällainen kuva, joka tiivistää vähän niitä havaintoja tuosta hankkeesta, joka näytettiin siellä IGLC-konferenssissa, mutta sen lisäksi niin halusin mainita tällaisia, että mitä tässä nyt oikeastaan jo sivuttiinkin, että aikataulun luonti, se on yksi asia, jota voitaisiin auttaa digitalisaatiolla. Tässä hankkeessa se koettiin työlääksi, mutta se vaiva nähtiin ja selkeästi se vaiva, mikä oli yksi havainto tässä koko paperissa, että se vaivan näköisiin suunnitteluvaiheessa maksoi kyllä paljon takaisin sitten menetettyinä häiriöinä myöhemmässä vaiheessa. Ja se aikataulun päivittäminen myöskin havaittiin tässäkin, että se on iso duuni aina, kun jotain menee vähän solmuun ja pitää muokata suunnitelmaa, niin siinä menee tunteja, kun sitä Exceliä näppäillään, mutta tässä hankkeessa tehtiin se vaiva ja se kyllä kans maksoi itsensä takaisin sitten hyötynä. Materiaalivirtojen hallinnassa käytettiin edelleenkin paljon käsityötä, vaikka se oli ehkä semmoinen selkein digitalisointinosto tästä hankkeesta, että siellä oli tämmöinen digitaalinen materiaalivira hallintajärjestelmä, mutta siitäkin sitten kuitenkin ne materiaalien syöttäminen sinne oli aika sellaista käsityöpitoista edelleen. Se, mikä siinä onnistui hyvin, oli tämä, että tahtiaikataulu, kun se oli vaivalla ja pieteetillä tehty, niin siitä saatiin tämä kysyntä, materiaaliviran kysyntä sinne työmaan ulkopuolisille prosesseille. Eli mitä, missä tai mitä, mihin, koska, kuinka paljon pystyttiin sanomaan aika tarkkaan sen aikataulun perusteella. Ja suunnittelemaan sitten vielä se miten. No, datan kertyminen ei ollut kovinkaan autonomista. Haluaisin mainita tässä tämän autonomisuuden, että mietittäisiin ennen kuin mennään täysin automaattiseen, niin siinä olisi välissä tämä autonominen vaihe. Tämmöinen niin kuin automaatio ihmiskosketuksella. Eli samalla kun tehdään päivittäisjohtamista, niin samalla näppäillään asioita, jotka
jotka sitten kertyy mahdollisimman pienellä tai niin oheistuotteena mielellään. Ja just tällaisia, niin kuin kuultiin, ennustavia tsekkilistoja esimerkiksi pystyttäisiin hyödyntämään näissä päivittäisjohtamisen digitalisaatioratkaisuissa. Tulisi tämä autonominen vaihe siihen väliin. Laatuja poikkeamia kirjattiin tässäkin paljon, niin tuossa kuultiin. Meilläkin, tai tälläkin oli yli 7000 kirjausta, mutta ne on taas just vähän niin kuin omassa järjestelmässään, ei ole kunnolla kytketty kaikkeen muuhun. Ja sitten myöskään se niin kuin laatuhavaintojen kohdistaminen siihen aikatauluun samalla tavalla kuin vaikka materiaalipaketit, niin sitä ei oikein osata vielä tai onnistuttu tekemään tässä. Että kyllä laatupuolellakin pitäisi olla sellaiset softat, että se on aika autonomista se homma, miten laatuhavainnot saadaan kohdistettua just oikeaan työpakettiin ja tahtiin. Ja tässä nyt näkyy just hyvin tämä, mistä aikaisemmin mainitsin, että digitaaliset osaratkaisut. Aika pitkälti tämmöisiä opportunistisesti improvisoituja juttuja, ja siellä ihmiset pääsee käyttämään luovuutta niiden ratkaisuiden keksimisessä, mutta se olisi ehkä kivampaa, jos ne systeemit toimisi ilman, että tarvitsee käyttää paljon luovuutta. Joo, tässä ehkä vielä vähän lisäksi pohdintaa tästä laajemmin ja tämän Annankadun, tai siis tämän case-hankkeen perusteella. Eli tuosta tuotannon teoriasta on paljon tämmöisiä osaratkaisuja syntynyt, kun tunnetaan tiettyjä asioita. On kehitetty pistemäisesti kaikennäköisiä vastauksia näihin teoreettisiin ongelmiin. Siihen liittyy suunnitteluedellytykset, seuranta, ohjaus, jälkianalyysit. Se erityispiirre tässä teorian tasolla on tahtituotannossa tämä, että kaikki kytketään tahti aikaan, paikkaan ja tahti ajassa ja paikassa tehtävään työhön. Se yksinkertaistaa mun ymmärtääkseni ainakin aika paljon sitä, miten niitä informaatioprosesseja kannattaa ajatella. Visualisoinnit, indikaattorit ja tilannekuva, niitä ei ole vielä tahti hommissa ihan samalle tasolle viety kuin esimerkiksi tässä LBMS:ssä. Et siinä on vielä vähän tekemistä, miten visualisoidaan esimerkiksi ennusteita tai toteumia suhteessa suunnitteluun. Ja yksi tärkeä nosto ehkä teoriatasolta, että tarkkuus lisääntyy kaikessa tahtituotannossa olennainen teema on tämä eräkoon pienentäminen. Mennään lyhyempiin aikoihin, pienempiin paikkajakoihin, niin tarkkuus kasvaa ja silloin myös datan määrä kasvaa ja sen hallinta vaikeutuu. Tai sanotaan, että dataprosessoinnin määrä lisääntyy. Ja sitten ehkä vielä tuo virtausnäkökulma on sellainen, minkä tahtituotanto selvästi tuo työmaille, niin digitalisointiratkaisutkin pääsee nyt sitten ratkomaan niiden rakentamisen virtauksen ongelmia, jos ratkoo tahtituotannon ongelmia. Yes. Sitten tuosta datan hallinta hyötykäyttömaailmasta, ehkä just tietopankkeja alkaa olla kasvamassa, ei varmaan hirveän laajasti vielä käytössä, ei ole vielä autonomista datan kertyminen, ja tämä digitaalinen jalanjälki on pirstaleinen, vaikkakin laaja. Ohjelmistoista automaatio näkökulmasta, niin tämä lisääntynyt data lisää myös kysyntää automaatiolle. Niitä on liian aikataulu ja liian työlästä vielä pitää ajan tasalla. Ja se, että ihmiset syöttää tietoa sinne käsin monesti tuplakirjauksina. Ja niin kuin Annankadun, tai tuossa case-hankkeessa oli sellainen havainto, että digitaalinen toteamakirjaus saatiin sillä, että toteama kirjattiin käytännössä kahteen kertaan. Se oltiin tehdä visuaaliseksi työmaalla isolla ruksilla, isolle lakanalle, mutta sen lisäksi kirjattiin erikseen Exceliin. Niin tämä on vähän semmoista, että saisi mennä yhdellä kirjauksella. Ja sitten semmoinen, minkä on tullut havaittu myöskin tästä keissistä, että suorituskyky tulee kysymykseksi jossain vaiheessa. Että se Exceli, kun tahti aika, tai sanotaan eräkoko on pieni, niin siinä matriisissa voi olla satoituhansia soluja, niin semmoisen käsittely menee tukkoon jo normaaleilla työasemilla pikkuhiljaa. Ja sitten varsinkin, jos se on pilvessä, niin siinä tulee nämä algoritmikysymykset ja vastaan. Ja käyttäjälähtöisyys olisi semmoinen yksi näkökulma, minkä haluan vielä nostaa tähän, että nämä käyttäjät keksii kyllä kaikenlaisia keinoja käyttää laitteita ja ohjelmistoja, mutta kyllä se pitäisi se digitalisaatioratkaisu suunnitella siitä näkökulmasta, että se toimii siellä kentällä. Mahdollisimman vähän turhia klikkejä, mahdollisimman autonomista. Ja sitten ehkä just tässäkin keississä oli
sama asia kuin mikä tässä nyt jo kuultiin, että nämä visualisointiasiat. Siellä luotettiin pitkälti, tai tässä meidän esimerkkikeississä luotettiin pitkälti papereihin, mikä oli hyvä, koska silloin saadaan isoja kuvia näkyviin laajasti ja selkeästi. Sitten on myös näyttötauluja, mutta ne tulee liian pieniä, ja niin kuin se tässäkin havaittiin, niin kyllä ne isot paperit on se paras keino. Ne vaan ei pysy ajan tasalla, siinä on sitten taas lisää duunia printtailla niitä papereita sinne uudestaan, kun päivitetään jotain. Joo. No tässä oli sitten ehkä vielä suhteessa tähän edelliseen vähän tavoitetilan visiointia, mutta luulen, että olisiko siitä nyt joku. Ehkä mä en tee tästä nyt sen enempää nostaa, että päästään eteenpäin tähän seuraavaan asiaan. Eli mikä nyt sitten kiinnostaisi tämän datan perusteella, mitä sitten kuitenkin kertyy, niin miten tätä tahtituotannon laatua pystyttäisiin mittaamaan ja minkälaista niin kuin määrällistä tutkimustyötä pystyttäisiin tekemään. Niin näitä on näytetty aikaisemminkin, mutta olennaisia juttuja on, mitä Binninger on julkaissut näistä virtaustehokkuuksista, niin jos me saatais jotenkin ratkottua tätä ongelmaa, että se datan luotettavuus pystyttäisiin viemään sille tasolle, että meillä on oikeasti toteamakirjaukset sillä tarkkuudella, kuin mitä aikataulu on luotu tai suunniteltu, niin me pystyttäisiin laskemaan esimerkiksi noin virtaustehokkuudet. Sitten on tämä CFI-indeksi, Construction Flow Index, joka omalla tavallaan kuvaa virtauksen laatua myös työmaalla. Sitten oli nämä Zaon julkaisemat mittarit noista sisäpaikannuskeinoista on semmoinen kiinnostava täydentävä lähde. Mutta sitten yksi nosto, minkä halusin tähän tuoda vielä, oli tämmöinen vielä julkaisematon artikkeli, jossa on nyt sitten konseptuaalisesti kehitelty tämmöisiä tahtituotannon virtauksen tai tahtituotannon oikeastaan laadun mittarointeja. Et siellä olisi täsmällisyyttä aloituksen ja lopetuksen suhteen, aloituksen ja lopetuksen aikaerojen mittaamista, kestoa ja vippiä, päällekkäisyyttä ja muita. Sitten nopeasti vielä, tämäkin on näytetty jo aikaisemmin, mutta kysymys siitä, mitä dataa tarvitaan, niin tarvitaan ne aikataulujen kehitysversiot ja toteamaseurantakirjaukset. Ja siitä koko kehityshistoria tai niin versiohistoria, niin silloin pystytään noita mittarointeja tai indikaattoreita, mitä tuossa edellisellä oli, laskemaan ja vertailemaan eri hankkeita. Sisäpaikannusdataa jos on, niin se olisi hirveän kiva, sitä pystyy sitten käyttämään tukevana. Ja sitten muita datalähteitä, mistä näitä poikkeamia, kun niitä vääjäämättömästi tulee, niin mistä niitä sitten haettaisiin, niin just laatujärjestelmät, materiaalihallintajärjestelmät, sieltä aikaleimat, sitten kuvamateriaalia, nykyään 360-kamerakuvaukset on aika suosittuja, niin olisi ehkä mielenkiintoista sitä käyttää sitten tukevana, kun huomataan, että aikataulussa on joku poikkeama jossain kohtaa, niin katsottaisiin, että jos siitä on ajallisesti läheltä kuvamateriaalia, niin pystytään myös todentamaan sitä tilannetta eri tavalla kuin aikaisemmin. Sitten, tuossa on jäänyt virke kesken, mutta tuotanto-organisaatio ja prosessien niin kuin ne määrittelyt ennalta, jos löytyy, niin niitä olisi kiva ehkä vertailla, että miten erilaisissa hankkeissa on mietitty se ikään kuin formaali organisaatio ja minkälainen se käytännössä sitten on se informaali organisaatio siellä työmaan arjessa. Okei, kello on about tasa, niin ehkä mä skippaan vielä nämä loppuajatukset tästä. Yes. No niin. Yes. Joonas Lehtovaara, A-insinööri. Kiitos Jaakko hyvästä esityksestä. Tuli noista mittareista mieleen, noita on itsekin tullut niin kuin jostain kulmista pyöriteltyä. Niin ilmeisesti tästä niin kuin tarkoitus on niin kuin tutkia ja mahdollisesti niin kuin luoda joku tällainen niin kuin tahtituotannon niin kuin arvioimiseen soveltuva mittari. Niin tuli mieleen, että olisiko ideana, että tällä mittarilla pystyisi, niin kuin, tai mittaroinnilla pystyisi vertaamaan niin kuin tahtihankkeita niin kuin muihin tyylisiin hankkeisiin, vai että sillä pystyisi pelkästään nyt vertailemaan erilaisia tahtihankkeita kesken? Joo, kyllä mä sanoisin, että molemmat näkökulmat on ihan hyviä. Et kyllä varmaan organisaation sisällä tai
firmoissa sisällä kiinnostaa se oman suorituskyvyn parantaminen hankkeesta toiseen, ja miksei hankkeen sisälläkin jo vähän pienemmissä sykleissä, mutta sitten ehkä niin kuin meille varsinkin tutkijoina olisi kiinnostava vertailla myös eri firmojen tai ehkä niin kuin erityyppisten hankkeiden, jos miettii vaikka liikerakentamista yhtenä, asuntorakentamista toisena, niin tällaisissa kokonaisuuksissa, että minkälaiset virtausominaisuudet niissä on. Mä sanoisin, että molemmat näkökulmat on relevantteja kyllä. Jes, kiitos. Ja kaikki varmaan asiat, että jos dokumentoidaan, että miten tahtituotanto on organisoitu, miten logistiikka on käsitelty, ja sitä verrataan toiseen hankkeeseen, missä niitä on käsitelty eri tavalla samanlaisessa hankkeessa. Sieltä alkaa tulla sitten semmoista tietoa, että miten logistiikka vaikuttaa tahtituotantoon ja niin edelleen. Että standardoidaan tietyt asiat ja sitten katsotaan eroja jossakin toisessa ja lähdetään sitä kautta pähkäilemään, että mikä on minkäkin asian vaikutus tuohon tahtituotannon suorituskykyyn. Sehän vaatii tietysti paljon dataa, ennen kuin mitään päätelmiä voi tehdä, mutta jopa yksittäisessä hankkeessa pystyy oppimaan paljon, jos siellä on erilaiset prosessit eri vaiheissa. Mutta mennään sitten eteenpäin. Mä nyt sanoisin, että me ollaan ihan ensimmäiset askeleet otettu tässä digitalisoinnissa. Hyvä, että meillä on appeja. Jaunkeississä oli vielä Excel, mutta muualla oli jo applikaatio. Se mahdollista, että sinne voidaan syöttää dataa. Sekö vielä keksitään, että miten sinne saataisiin tarkkaa dataa ja miten voitaisiin automaattisesti saada dataa, ettei tarvitse syöttää. Ja hajauttaminen on tavallaan järkevää, koska se jakaa sitä työmäärää monelle, mutta miten hajauttamisesta saataisiin tarkkaa dataa? Siinä on esimerkiksi, että maksuliikenne sijoittaisi niihin kirjauksiin, jolloin kaikilla on intressi varmistaa, että ne kirjaukset on oikein ja niin edelleen. Tämmöisiä on eri toimialoilla käytetty. Ja digitaaliset järjestelmäkehittäjät pitäisi kehittää järjestelmää sieltä, että hälytetään enemmän, jos havaitaan, että data on huonoa. Eli pitäisi laittaa sellaisia systeemejä, jotka arvioivat sitä datan laatua. Ne ei ole mitenkään hirveän vaikeita sääntöjä, millä voi päätellä, että tähän varmaan pitäisi olla syötetty jotain, mutta ei ole syötetty. Silloin sitä datan laatua voidaan parantaa sillä digitaalisella järjestelmällä.